Martti Vainion henkilökohtainen valmennettava ja lenkkikaveri väittää pistäneensä kesällä vahingossa hormoniruiskeen Vainioon vitamiiniruiskeen sijasta. Vainion ystävän yllättävä tunnustus ei kuitenkaan selvitä sitä, mistä hormonit olivat tulleet vitamiinien joukkoon. Näin lopullinen selvyys asiasta jää yhä piiloon. Tässä Doping Peakin antajan kuvaus tapahtumasta. 10.7. Mä annoin Martti Vainiolle asuntovaunussa B-vitamiinipiikin, joka sisälsi sitten sitä kiellettyä ainetta. Kuinka se on mahdollista, että B-vitamiini sisältää näitä kiellettyjä aineita? En mä tiedä, se oli erehdys. Miten tällainen erehdys voi sattua? No se oli sellainen hirveä kiire siinä ja mä en kattonut sen kummemmin näitä aineita, koska nehän on B-vitamiinit punaisia. Ja sitten on nämä kiellettyt aineet, ne on taas värittömiä. No miten se on mahdollista, että tällaisia kiellettyjä aineita sitten on miehellä, joka on tunnustanut julkisesti, että hän ei kiellettyjä aineita käytä? En mä tiedä. En mä osaa sanoa tähän mitään. Minkä takia tätä asiaa on salattu? No lähinnä on salattu sen takia, että mä en henkilökohtaisesti ole tietoinen ollut, että kuinka mun itselleni käy, kun tää tulee julki. Enkä mä tiedä vieläkään sitä, että mitä jatkossa seuraa mun kilpailemisenne, sillä mä haluan myös ensi kesänä juosta. Käytätkö itse näitä aineita? En käytä. Onko tämä peitetarina? Ei ole. Tämä on koko totuus. Alpo Nyrösen tämänpäiväiset haastattelut ovat uusi lenkki Vainio-selittelyiden sotkuisessa ketjussa. Vielä elokuussa Los Angelesista kotiin palaava Vainio oli valmis ottamaan syyn vain omille niskoilleen. Parin päivän jälkeen tiedotustilaisuudessa hän oli yhä ymmällään, mistä doping oli peräisin. Syyskuun lopussa löytyi sitten tuntematon mies, joka Vainion mukaan hänen tietämättään oli vitamiinipiikin yhteydessä pistänyt hormoneja, koska arvioi sen auttavan Vainiota mahdollisessa ylikunnossa. Eli syyskuinen tarina ei pidä yhtä tämänpäiväisen kanssa, sillä Nyrönen ei myönnä tietäneensä hormoneista. Jos Nyrönen antoi kohupiikin, yhä on epäselvää se, miksi Vainiolla oli asunnollaan hormoniampuleita. Selitystä Vainiolta odottaa myös Olympiakomitea, joka ei pidä Vainion tähänastisia selvityksiä riittävinä. Los Angelesissa Suomen joukkuetta johtanut Karl-Olof Homeen pitää tämänpäiväistä paljastusta hieman yllättävänä ja hän odottaa virallista selitystä. Martti Vainio oli tänään tavoittamattomissa. Vainion kirjaa valmisteleva toimittaja Eino Leino ei myöskään halunnut kommentoida, pitävätkö Nyrösen tiedot yhtä Vainion kertomusten kanssa. Nyrösen tunnustuksella on Vainio nostettu jälleen otsikoihin, mutta Vainion osuutta hormonien käytössä ei ole tällä selvitetty.